Olympia Ljubljana. Kääntää alaspäin. Uudestaan Benzia. Hyvin nostaa ulolla sitten eteenpäin ja palloa boksiin. Nyt jää väärällisesti siihen pomppimaan ja edelleen tilanne siellä jatkuu. Östikin joutuu jo siellä sitten syöksymään, kun Karabakh siirtyy tässä vaiheessa 1-0 johtoon. Maalin tekijänä Jankovic, joka siinä alkutilanteessa nurmen pinnassa oli jo. Ei oikein keltapaitaiset päässyt tässä purkamaan tilannetta missään vaiheessa ja nyt siinä minuutin paineistaminen kotijoukkueelle tuottaa sitten sen tuloksen joukkueelle. Leandro Andraden keskitys sinne, joka huonosti sitten puretaan. Jankovic sieltä väkisin hankkii sen vasemman jalan vapaaksi. Hoittaa siinä Tanakan ja siinä kyllä on pelaajia edessä, mutta ei vain mitenkään saada Jankovicia kuriin. Ja näyttää siltä vielä, että Tenho on matkan varrella. Ja nyt siellä Karabakhan hakee. Kun sen näkee, niin paitsi jotako tässä sitten vilkuilee. Ja kyllähän sieltä nousee käsi pystyyn ja paitsi on. Nyt sinne palloa saadaan boksiin. Kuitenkin sen mestarien liigan karsintakierroksella sitten klubin peräsmään Toni Koskelan tilalle. Ja taas on siellä klubin boksissa pallo, kun se vihuu sitten 19 Zitsa ja Zoubirin laukaus sitten. Palloa saa sitten hakea. Päätyy katsomon takaa. Klubi hyökkää tällä kertaa oikealla, pitävät ja hyppäävät sitten riemuun, kun Karabakh riistääkin pallon omilleen. Taas ollaan klubiboksissa sitten hätää kärsimässä. Siellä kuitenkin Soiri ja uudestaan Zitsa. Soiri kantapäällä vain pallo turvallisille vesille, mutta aika ikävästi siihen Parmoville tulee. Kääntää oikealle jalalle ja puikkoilee siellä ihan miten vain klubin boksissa. Edelleen tilanne jatkuu ja vasemmalla jalalla Benzia saa vasemmalla auki, taka-alueelle tulee. Ja Fargulieville lähtee haastamaan, saa vasemmalla auki ja se pomppii jo ylärimassa. Leandro Andrade ei pääse jatkopalloa puttaamaan verkkoon, mutta edelleen se tila. Atom oikean jalan nosto sinne Radulovicille ja se pomppii vielä siinä. Pyry Soiri jatkaa sinne boksiin. Kanelopoulos laukoo kuitenkin pallo tulee Topi Keskiselle. Keskinen laukoo ja pahan kimmokkeen ottaa. Jankovic, Zoubir lähtee laukkomaan. Vaarallisen näköinen veto. Puoliajalla nähtiin pahan näköinen pallo kuitenkin. Ensimmäisenä klubipelaaja sillä välissä ja Medina hakee oikein akrobaattista suoritusta. Tänään rauhoittuu. Ja Farguliev Zoubirin kanssa taas seinää, Zitsa onnistuu pelaamaan. Zoubir nyt keskittää sitten taka-alueella Östin käsien kautta. Leandro Andraden laukaus sitten verkon perukoille menee. Ja tässä nyt Karabakh siirtyy sitten 1-0 johtoon toistamiseen. Ja tämä maali nyt sitten luultavammin jää voimaan, joten 1-0 on nyt sitten enää maali. Karabakhin maaleihin virittämään, mutta nyt sitten maalisarakkeisiin laitetaan yksi tolppa. Zoubirin kanssa Zoubirille pelattiin seinä ja heti ykkösellä laittaa sitten palloa boksiin ja Öst on hyvin siinä mukana, mutta hänen torjunnan kautta kuitenkin sitten verkkoa heilutetaan. Filip Rokic löytyy keskeltä ja nyt tulee klubi tyylikkäästi boksiin ja vieläkin sahataan Olusania. Olusania iskee sitten klubille sen tasoituksen ja juuri kentälle tullut vaihdosta tulee kyllä oivaan paikkaan tämä tasoitusosuma. Hienosti kyllä klubi tämän sahaa. Ollila yrittää tuohon liukua ja Olusania sitten pääsee sieltä takaa esiin ja Ostikan
Syöttö tavoittaa Olusanian ja tässä nyt on Karabahin puolustus ensimmäistä kertaa yllätetty. Medinan kotaan ja mennään jo toistamiseen. Olusania siellä keskellä ja edelleen tilanne jatkuu. Benissan, hänellä on tyhjä maali sinne edessä ja tolpassa käydään. Benissan uudestaan palloa vai boksia, kyllä se nyt sitten pomppii, eikö se millään mene sitten sisään. Jankovic. Nyt myös sitten sytytään Bakuun illassa ja nyt on hyvin paljon epäselvyyksiä siitä, kuka sen pallon ottaa ja siihen se tulee ja Östin kautta tämä sitten valitettavasti vain menee sitten sinne väärään maaliin. Juninho, joka kentälle tuli vaihdosta, nyt sitten vie Karabahin 2-1 johtoon. 85. peliminuutti, pitkä pallo. Tässä on hyvin paljon epäselvyyksiä, kuka sen ottaa. Ollilla sinne kaatuu. Juninho pääsee laukomaan ja ei se Östin kautta mene vai onko se Toivion jalasta sitten, mistä se kimpoaa maaliin. Keita tulee hyvin kuitenkin tuolta taustalta, pelaa loppuun asti tuon tilanne ja kyllä se on Toivio, kenen jalasta se sitten sinne maaliin menee. Tässä olisi myös ihan kiva nähdä se kyllä klubin nytäkkä sitten vielä jossain vaiheessa Eviltä tuohon paikkaan. Ensin tolppa ja sitten azerbaidžanilaisveskari näyttää kyllä omaa mahtisuorittamistaan. Medina kaatuu siitä ja ottaa toisen ja kolmannenkin vielä kiinni. Toistamiseen nyt pääsee sitten tuplatorjuntaan siinä väläyttelemään. Azerbaidžanissa kovin ja tämä tulee kuin varkain tämä tilanne. Medina ei pääse tuohon palloon ja Logitsin laukaus. Olusania yrittää jatkopalloon vielä osua, mutta sohii vain sen siihen käsiä kohti. Mutta kyllä klubilla on ollut nyt sitten sauma paljon tilaa. Soupir saa pallon, vastassa Toivio. Soupir lähtee haastamaan, oikealla jalalla lähtee laukaus ja Etemai häviää tämän kaksinkamppailun. Jankovic varsin taidokkaasti, kyllä nyt Karabah taas tulee kerta toisensa jälkeen vaan näitä hyökkäyksiä myllyttää eteen. Ja näin ottelun päätuomari viheltää pilliinsä ja näin ensimmäinen osaottelu sitten on saatu